Tänään meillä onkin jännittävä paikka. Ehkä vähän liiankin jännittävää. Pennuille vähän tämmöistä kiipeilimistä ja sitten meille kanssa haastavaa. Haastos ei näy tässä, mutta tää on aika lailla pystysuora tämä seinämä, missä kiipeillään. Yritetään löytää tuommoinen luola. Reippaita pentuja kuitenkin. Hyvä Evita. Tästä nyt ylöspäin. Aika muista kiipeillä. Tämä on aika hieno paikka. Jes, lävettiin perille. Taruullakin kunto vielä kestää, mutta tekee tiukkaa. Mut on se hyvä. 13V leidille. Niin. Ja Evita, Elsa. Ja Ellu tuossa miettii, että hitto taas pitää kiivetä ylöspäin, kun on vähän haastavaa tulla alaspäin. Se on vähän pelottavaa vielä. Nyt olisi pitänyt olla ne makkarat mukana, että olisi tehty notski tuohon ja grillattu makkaraa. Nyt ehkä ollaan kyllä makkarat ansaittu. Kyllä on hienoa luonnon taidetta. Nuo jääpulkot tuolla. Siinäpä onkin tytöillä nyt miettimistä, että miten me päästään alas. Ellua pikkusen jännittää alas. Ja tytöille on täällä vettäkin, kun jääpuikkuja syövät.